Tuu munkaan ottaa mun otsaan botoksia. Mä käyn Porissa tohtoripalvelu Itussa, heiltä löytyy myös toinen vastaanotto Raumalta. Hoitohuone näyttää tältä. Ennen ensimmäistä käyntiä täytetään tommonen asiakaskortti, mutta mä oon käynyt jo niin monesti, niin mun ei tarvinnut sitä tehdä. Sen jälkeen lääkäri käy mun tiedot läpi ja keskustellaan mun toiveista ja siitä, että mitäs tänään tehdään. Sen jälkeen pääseekin sit hiukan poseeraamaan lääkärin omaa dokumentointia varten vähän ennen kuvia. Tässä pääsee kunnolla ilmeilee ja voidaan ottaa hetki tolle lopun erittäin piirteelle naurulle. Ja tässä näette, kun itse nestemäistä kultaa sitten menee tonne ruiskuun. Sen jälkeen puhdistellaan iho ja lääkäri tekee merkinnät. Näitä merkintöjä ei joka paikassa tehdä, mutta mun mielestä se on hyvä, että katsotaan tarkkaan ja mittaillaan, että mihin kohtaan sitä ainetta menee, jotta se varmasti menee sinne oikeisiin paikkoihin. Sen jälkeen aloitetaan hoito ja ehkä eniten mitä muut kysytään, että eikö se botoksin ottaminen satu. Niin kuten voin että tästä meikäläisen ilmeestä päätellä, niin en mä nyt ihan kauhean kärsivältä tässä näytä. Mun kohdalla on tiedossa, että mulla noi kulmakarvat tykkää helposti lähteä laskemaan, ja tästä syystä mun laitetaankin ainetta ihan pieniä pistoksia ja useampaan kohtaan. Hoidon aikanahan on mahdollista pitää pieniä taukoja, jos asiakas niin haluaa. Mut mulle tää on jo sen verran tuttua hommaa, niin ei ollut tarvetta pitää taukoja. Parit pistokset tohon kulman yläpuolelle ja lisäksi mulle laitetaan aina vielä kulman alapuolelle parit pistokset. Tää on juurikin siitä syystä, että jos ne kulmat sieltä tykkäis alkaa laskemaan, niin saadaan niitä sieltä jo ennaltaehkäisevästi nostettua takas ylöspäin. Tää kulman alle pistäminen on munkin mielestä semmonen vähän inhottava toimenpide, mutta ihan hyvin kestää myöskin näin entisenä neulakammoisena ihmisenä. Lopuksi sitten vaan puhdistellaan. Iho tosiaan saattaa pikkusen ton hoidon jälkeen punotella, mutta tosta voisi laittaa pikkusen peitevoidetta päälle, niin aivan hyvin pystyisi siitä vaan lähteä jatkaan sen jälkeen päivää. Siksi tää onkin mun mielestä aivan täydellinen tämmönen lunchtime-hoito. Lopuksi lääkäri tekee kirjaukset, että mitä on laitettu, kuinka paljon on laitettu ja mihin on laitettu. Jos säkin oot miettinyt, että haluaisit kokeilla botoksia, niin koodilla Petra10 saat 10% alennusta botuliinihoidoista tohtoripalvelussa.